Täällä taas nyt tulee top 3 asiaa, mitä sä voit tää hiihtolomalla. Ykkönen, afterski. Tokana, Dostojevski. Illalla vielä vähän, Son of the Maski. Ja ne oli siinä. Tämä on Pilalla, käytännönläheinen keskusteluohjelma, jossa joka viikko 3 kahvittelijaa kertoo, mikä heidän mielestään on mennyt pilalle. Tällä viikolla marmatetaan tasavallan presidentin ihailusta ja kyhnyn keruusta. Lisäksi saadaan tietää, miksi vieraamme on sydän syrjällänsä. Vieraan kanssa me myös äänestetään, oliko viikko pilalla vai ei, ja lopussa paljastuu yllätyspalkinto. Eli tervetuloa tämän kahvipöydän ääreen. Tällä viikolla kanssamme on saapunut kahvituokiota viettämään radiojuontaja Jenni Poikelus. Tamperelaislähtöinen Poikelus on tuttu radion kuuntelemisen ja suorien lähetysten ystäville Yle X:n iltapäivästä, jossa hän heittelee läpändeerusta ja soittaa nuorison suosimia musiikkilevyjä yhdessä Mika Parikan ja Jere Pehkosen kanssa. Tuominkinaan Jenspalla on Pastel de Nata -leivoksia. Kiva Jenspa, kun tulit. Otatko kahvia? Kiitos, otan. Kiitos. Aatan sulle täältä. Näin, kato. Liekö Poikeluksen päivän jokin poikkeuksellisen pahasti pilauttanut? Eli onko jokin pilalla? Mä oon hirveä tämmösen rakkausreaalityön ystävä. Mm-hmm. Niin, mä en tiedä, onks ne nyt, ne on mennyt ehkä vähän pilalle. Mä alkaa niinku mene, tietysti kun ne on niinku övereitä jo itsessään, mutta meneekö ne liian överiksi? Sitä mä oon miettinyt. Niin, kaiken maailman Temptation Islandit, Lava Islandit ja paratiisihotellit. Kaikki nää. Mikä on sulle joku suosikki niistä? No tempparit on ehkä niinku, se on paras. Edelleen, mutta sitä mä oon just miettinyt, että voiko se enää niinku ylittää itseään. Koska aluksi siinä oli oikeasti jännitystä. Siis se, että oikeasti niinku ihmiset, jotka on ollut parisuhteessa monta vuotta, menee sinne. Ja siinä on oikeasti se jännitys. Pussaaks jotain sinkkua tuolla? Joo. Mitä tapahtuu? Hmm. Niin nythän se on semmoinen, että ensimmäisenä iltana ja ensimmäisessä bileissä niin siellä niinku rakkauden fyysistä aktia harjoittaa jonkun muun kanssa kuin se rakkaan kanssa. Hmm. Että tavallaan, että mikään ei enää niinku järkytä. Että se, että siellä ensimmäisenä iltana jo niinku ryhmässä ollaan niinku altaassa orgioissa, niin se on jo silleen, jaha, niin mitä sitten voi enää tapahtua? Koko kausi vielä jäljellä. No, nimenomaan. Mutta on ihan selvää, että nämä rakkausreaalit on tosi TV:n kuninkuuslaji. Koska vaikka tuolla tehdään mitä Amazing Racea tai muuta, niin miten sellainen voi kilpailla sen kanssa, tällaisten ohjelmien kanssa, missä on aina mahdollisuus romanssiin? Onhan se jännittävin asia, mitä televisiossa voi tapahtua. Ja kyllähän paljas pinta ihmisiä kiinnostaa. Niin kiinnostaa. Siis onhan olemassa semmoisia reaalityöjä, joissa on draamaa, vaikkei siinä olisi sitä niin kuin paneamista. Esimerkiksi Rekkakuskit jäällä. Todella hyvä ohjelma. Siinä jännitetään, että pettääkö jää, eikä sitä, että pettääkö puoliso. ei sitä sesksua välttämättä tarvita siihen draaman synnyttämiseen reality-ohjelmissa. No nyt en osaa sanoa, koska mä en ole katsonut Rekkakuskit jäällä ehkä siitä syystä, että siinä ei ole sitä seksua. Mites leipomisohjelmia? Esimerkiksi tämä Koko Britannia leipoo. Siinä jännitetään, että sortuuko kakku vai ei. Mutta nämä molemmat konseptit olisi ehkä parempia, jos niissä olisi tämä elementti. Pieni jännitys. Alastomat Rekkakuskit jäällä. Se kuulostaa kylmältä. Pakko siellä jäällä lämmittää toista alastomalla vartalolla. Mm. Yhdessä mennä sinne nuppiin. Mikä on sinulla jotain suosikkikomboa? Millaisen reaalityn sä haluaisit nähdä? Sohvaperunat. Yhtäkkiä siis ryhtyisivät siinä sohvalla rakkauden fyysiseen aktiin. Sehän olisi ihan mahtavaa. Siis sille, että mikä ohjelma saa kenetkin jörnimään. Oikeasti, jos, mä lupaan, jos sohvaperunoissa alkaisi joku yllätysromanssi, niin se olisi television niin kuin kultaa. No oishan. Siis ylipäätään se, niin kuin, että kyllähän nyt varmaan kaikki tietää, että tämä niin kuin tämmöinen Netflixin chill, että sä katselet telkkaria ja joskus siinä sitten saattaa sinnehän telkkaria katsellessa. Ajautua. Eikö sä ole koskaan Netflix and chillannut toivon? Yksin ei lasketa. Ensitreffit alttarilla oli sellainen, mistä ihmiset heti ajattelivat, että nyt mennään vähän niin kuin vaaravyöhykkeelle. Mutta sehän oli sitten loppujen lopuksi yllättävän empaattinen ohjelma. Oletteko kuullut tällaisesta, missä tehdään lapsi tuntemattoman kanssa? Nyt alkaa sellainen. Mulle tuli mieleen vaan siis lapsi tuntemattoman kanssa, että sieltä tulee joku semmoinen alikersantin rokka, sille, missä sä tarvit oikein hyvää siementä, tässä sulla on sellainen. Myös hyvä idea. Tuntematon sotila. Niin, joo, mä ymmärrän. Joo. Onko tämä niinku kaiken loppupäässä ne reality, missä on vaan sellainen huone, jossa on kaksi ovea, tuntematon ihminen tulee huoneeseen, tuntematon toisesta ovesta ja sitten vaan se pankaa. Niin. Katsotaan. Ja ne tekee lapsen saman tien niin. Tyyliin. Ja sitä seurataan sitten. Joo. Niin. Ei. Tehdäänkö semmonen? Ei.
Hyvät ihmiset, tilanne on selkeästi jumiutunut. Eiköhän äänestetä ja oteta selvää, että onko nämä pilalla vai ei nämä rakkausrealityt. Mun mielestä rakkausrealityt on ihan ok. Ei ne ole aina sen moraalittomampia kuin muutkaan tosi TV-ohjelmat, joissa vaikka mehustellaan heikossa asemassa olevien ihmisten kohtaloilla. No ihan ok, mitä me toivoo? Mun mielestä rakkausrealityt on pilalla. Tosin mun käsitys rakkaudesta on se, että katsotaan A-studiota käsi kädessä, eikä se, että jyrnitään telkkarissa. Mites Jenspa? Mun mielestä rakkausrealityt on pilalla, koska mä en enää tiedä, mihin ne voi, mitä ne voi tehdä, miten voi uusiutua enää, miten voi enää yllättää. Huomasin tuossa, kuulkaa sellaisen asian, että vuosien takainen kesätyöpaikkani Maaseudun tulevaisuus teidätti gallupinassa kysyttiin, että pitäisikö presidentti Niinistön toimikautta jatkaa poikkeuslailla. Ja joka neljäs suomalainen oli sitä mieltä, että kyllä, tämä on hyvä idea. Tuli vähän sellainen fiilis, että presidenttiä kyllä fanitetaan aika paljon. Se alkaa olla mun mielestä vähän liiallista, eli spilallista. Miten nyt sä, Jenspa, fanitatko sä Salea? En mä kyllä fanita. Ei mulla ole niinku Sale julkkaa seinällä. Ja en ole laskenut rakkausprosenttia, enkä niinku horoskooppimerkkien yhteensopivuutta ole kattonut. Sillain en kyllä fanita Salea, koska noi on mun fanittamisen määreet. Vai mitä jos onkin pelokkuutta, että ei uskalleta ottaa sitä riskiä, että se seuraava pressa olisikin kehnompi tai edes jollain tavalla erilainen. Että ei vaan luoteta poliitikkoihin, koska pelätään, että kukaan ei edes voisi olla yhtä hyvä kuin Niinistä. Niin vai onko tämmöistä, että ihmiset ei jaksa vaan vaaleja? Koska sehän on raskasta aikaa kaikille. Ehkä ihmiset enemmänkin niin kuin laiskuuttaa vaan silleen, joo, kyllä joo, Niinistön pitää jatkaa. Ne ei vaan jaksa sitä vaalirumpaa. Niin. Kuka jaksaa äänestää? Niin. Ja sitten kun ei ole tapahtunut mitään tavallaan sillain dramaattista, niin kuin Sale ei ole tehnyt mitään tosi dramaattista. Ja se ei ole mokannut mitään. Tai se on kuin yksi meistä. Niin. Että kirjamessulla, kun ei ole yleisössä tilaa, niin hän istuu täällä portailla rennosti. Onko se oikeasti semmoinen vai onko se vaan suunniteltua? Tavallaan sehän voi olla suunniteltua, mutta hän silti voi vilpittömästi niin kuin nauttia niistä asioista ja olla siellä niin kuin silleen, että tämä on kiva juttu. Koska sitten se näkyisi, jos hän olisi siellä pelaamassa pipolätkää. Ja ihan silleen, että on pakko tehdä tätä vaan tämän julkisuuskuvan takia. Ja mitä tulee tähän niin kuin Niinistön jatkokauteen, niin joku Twitterissä uumoili olevansa 100% varma siitä, että Niinistölle itselläkään ei ole mitään haluja jatkokaudelle. Mihin presidentti itse siitä vastasi siihen twiittiin sanoen, että niin minäkin. Kuka ei kysynyt siis häneltä tätä kuitenkaan no, ei, vielä? Ei, mitä sä turhia siltä kysymys? Niin. Sehän tekee niin kuin me sanotaan. Mutta onko se vähän kiusallista, että laiskuuttamme ei jakseta järjestää presidentinvaaleja? Se on vähän niin kuin, että jos sohva pitää vaihtaa, tarvitaan uusi sohva, niin ihan vaan kun ei jaksa kantaa sitä sisälle, niin samasta syystä jätetään presidenttiä valitsematta. Niin. No, mutta sohvalle pääsee istuun. Eikö niin. Sellaisia on kuin istuvia presidenttejä, mä kuulin. Saulihan on istu. Mutta auttaako se mua, kun mä haluan viikonloppuna rentoutua? Sillähän tämä on hyvä lopettaa tämä keskustelu ja siirtyä äänestykseen. Mun mielestä pressafanitus on pilalla. Koitetaan nyt uskoa itseemme, että eiköhän me joku siitä tehtävästä selviävä saada siihen valittua, kun aika koittaa. Mitä meitä toivoo? Kyllä se pressafanitus on vähän pilalla. Että kyllä kansakunnalla pitäisi olla sen verran luottoa itteensä, että pystyisi valtionpään valitsemaan itselleen kerran 6 vuodessa. Jenspa. Mun mielestä pressafanitus on ihan ok. Se on kiva, että meillä on presidentti, josta tykätään. Ja toisaalta, niin kuin tässä todettu, niin se, että vaikka pressaa fanitetaankin, niin eihän se tarkoita vielä mitään, koska pressa itse voi olla silleen, että en mä jaksa. Hei, kuulitteko te siitä kahvilasta Helsingissä, jonka bisnekset meni päin mäntyä ja sitten niillä oli 40 tonnia persnettoa? Niin ne keksi ratkaisuksi tähän, että ne laittaa joukkorahoituskampanjan pystyyn silleen, että sen kahvilan ystävät vois sitten omilla rahoillaan tukea tätä firmaa ja pelastaa sen bisneksen. Että jos firma menee nurin, niin sitten se menee nurin. Että ei silloin pitäisi lähteä kerjäämään ihmisiltä rahaa silleen, että hei, me ei kyllä osata tätä meidän bisnestä, mutta voisitteko te antaa meille rahaa, että saadaan tämä firma pidettyä pystyssä. Mun mielestä joukkorahoitus on tämän takia pilalla. Jenspa, oot sä ikinä joukkorahoittanut mitään? En. Koska musta tuntuu, että noi kaikki, mihin nykyään törmää, on enemmän tai vähemmän tollasia, että nyt mulla on täällä kustuhommat ja toi, olisi kiva, jos joku helppisi. Että jotain on tapahtunut, joka on mennyt päin pyllyä.
Et sitten mä jotenkin ajattelin, että jos mä nyt annan rahana, niin hassaatteko te nekin sitten johonkin? Nimenomaan, koska petihän tästä tulee nimenomaan toi mieleen, että eikö ne ole kohta sitten hattu kourassa taas pyytämässä. Mitä muuta varten niin joukkorahoituskampikset, niin mitä varten niitä on? No, kyllähän joukkorahoituksella saadaan esimerkiksi kaikenlaisia videopelejä rahoitettua. Se, että saa sen rahan, on vähän niin kuin merkki, että sä oot myös valmis ostaa se tuote. Eli vähän niin kuin sijoittamista. Niin, se on vähän niin kuin sijoittamista. Joko sulle annetaan joku palkinto siitä, esimerkiksi se tuote, mitä sä oot joukkorahoittamassa, tai sitten osuus siitä firmasta, että sieltä sitä voi järkkää eri tavalla. Mutta omituisintahan tässä on se, että se kahvilafirma oikeasti sai ne 40 tonnia raavittua kasaan ihmisiltä, jotka hyvän tahtoisuuttaan sitten lahjoitti. Selkeästi sillä on vähän väliä, että kuka pyytää. Kahvilan tapauksessa niin oli paljon tämmöisiä niin kuin julkisuudessa tuttuja hahmoja, jotka jakoi someissaan tätä. Ja musta tuntui, että siitäkin tuli semmoinen cool juttu jakaa tämä tieto, että on cool nyt tukea tätä kahvilaa, koska se on niin ihana, sympaattinen ja monien lemppari. Niin sitten se tavallaan tarttu. Toivottavasti ne ihmiset käy myös siellä kahvilassa ostamassa niitä kahveja. Niinpä. Nyt meidän on kyllä pakko äänestää tästä. Matti, äänestä tai kuole. En ole varma, miten suhtaudun tällaisiin pelastusoperaatioihin, mutta yleisellä tasolla joukkorahoitus on mun mielestä ihan ok. Monta kivaa videopeliä on saatu kustannettua sille, että ihmiset tällä niin kuin ennakkokysynnän osoittaa tällä joukkorahoituksella. Mitä meitä toivoo? Kyllä joukkorahoitus on pilalla. Sitä pitäisi käyttää siihen, että haetaan hynkkyä hyvään tarkoitukseen tai sitten polkastaa joku uusi juttu käyntiin, mutta ei tällaisiin pelastusoperaatioihin. Jenspa. Mielestäni joukkorahoituskamppikset on ihan ok. Siitä huolimatta, mitä mä äsken tässä nyt plaastasin. Et ei se ole tyhmä, joka pyytää. Se voi olla tyhmä, joka maksaa, mutta se on sen oma asia. Onnea vaan yrittäjille jatkoonkin meidän puolestamme. Nyt kun saatiin kaikki viikon puheenaiheet käsiteltyä, niin on aika paljastaa viikon palkinto. Onko Jenspa valmis? Joo. Koska viikko oli pilalla, tämä ylellinen palkinto jää valitettavasti jälleen mysteeriksi. Joudumme tyytymään pilalliseen palkintoon, joka tällä kertaa on TV-opas. Upeaa kuule. Siitä siellä on kaikki rakkausrealityt viikolta merkitty sulle valmiiksi. Siis mä katon telkkaria, joten... Hei, kiitos Jenni, kun kävit. Haluatko lähettää terveisiä? Haluan. Tohon kameraan, ole hyvä. Terveisiä äidille ja isälle ja Sami Kuroselle. No niin, nythän sä voit sitten lähteä katsoa telkkaria. Yes. Kiitos kahvista. Ole hyvä. Olette kiitos siinä. Leivoksesta. Kiitos. Oi, mä en kiinni. No niin, moi. Heippa. Moi moi. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Olemme saaneet Saimilta ja Hiljalta postikortin, jossa pyydetään keksimään nimi tälle kissalle. Kissan nimi olkoon Bismarck. Matille on myös kommenteissa toivotettu hyvää Pokemon-päivää, joka oli 27. helmikuuta. Kiitos siitä. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.